Tuossa olisi muoto, mistä lähdetään liikkeelle tänään. Eli lähdetty sitten luonnostelemaan tuommoista muotoa. Avataan tuosta power-paikka. Power-luistin. No joo, ei siinä montaa piirrettä ole, mutta katsotaan tästä. Siitä alkuun ja tuommoinenhan sitä sitten syntyi. Mutta on siinäkin omat vaiheensa. Luonnosteltu, kopioitu sitten tuolta piirustuksesta, ne ei ole mitään ehtoja eikä niiden, ei toi ole nyt jo tarpeenkaan, että se uskotaan, että se on hyvä. Eli siitä lähdetty liikkeelle ja pursoteltu sitten kappale. Ja A-materiaali nyt on sitten hiilikuitu tai tuommoinen joustava TPU-98 kumimainen materiaali, niin siitä on sitten helppo vaihdella myöhemmin. Mutta se voidaan tehdä myös laaserilla jostakin materiaalista taivutella, niin lähdetään kattoon sitä. Se on jo kerran tehty ohutlevyksi, mutta tuoltahan se löytyy. Otetaan tuosta tuo kässäri taas mukaan ja tuommoinen yksinkertainen kappale, missä ei ole vielä mitään muuta geometriaa, niin voidaan helposti muuttaa ohutlevy osaksi. Eli ensin pursotettu muoto ja sitten tuolta muokkaa mallia muuna ohutlevy osaksi. 3 mm on päätetty tehdä tuosta nyt sitten paksuutta ja taivutussäde nyt on sitten oletuksena se levyn paksuus. Venymän laskentadiini 6,35 oletuksena, kun muutetaan kappale ohut levyksi. Tai siis, no, kaikkihan noita voi sitten muuttaa jälkeenpäin. Sitten on lähdetty luonnosteleen keskelle kappaletta ja määritetty, se on taivutusviiva. Ja ne tuttua monelle tähän asti, niin taivutusviiva ja kerrotaan, että luonnos tosiaan pintaan keskeltä keskelle tässä tapauksessa ja määritetty taivutus. Taivutussäde, taivutuskulma, kumpi puoli. Ne voi tuosta, kun on viiva kyseessä, viiva ja yksi luonnos, eli yksi, no joo, eli taivutus kerrallaan ei voi tehdä luonnokseen kuin yhden taivutuksen ja tietenkin sitten uusia voi tehdä, mutta ei kahta kerralla. Tuolta voi sitten vaihdella, mihin puolelle se taivutetaan ja mikä on taivutus. Säde, taivutuskulma ja niin edespäin. No, kyllähän sitä kappale sitten syntyy, mutta ei ihan kivutta tai on siinä jonkun verran tekemistä. Ja lähinnä tuo, että mikä se kaarivuus on ja säde ja sun muuta. Sitten on vielä lisätty muuttuja taivutussäteillä ja taivutuskulmalla, niitä on helpompi tuossa sitten ruudulla säätää. Eli aina voi mennä jälkeenpäinkin sitten tekee kaavoja, eli kaarevuus ja kulma taas itse keksittyjä kaavan nimiä. Mutta siinä on sitten annettu parametrit, millä voisi taivutella helpommin levyä. Ja valmista tuotteesta eli luistimesta on mitattu tuo kaarevuus, niin 23 milliä pitäisi saada ja sitä on lähdetty sitten tuossa hakemaan. Ja sitä on lähdetty hakemaan vähän erikoisempi kappale, kun ei ole mitään suoraa tasoa oikeastaan, kun se on taivutettu, niin miten sitä saadaan piirustus oikeaan asentoon, niin lähdetään katsomaan semmoista. Eli oleellinen asia on tuo
Aputasot. Ja aputaso voidaan tehdä kaarevalle pinnalle. On ehkä joskus tämän näyttänytkin, mutta siellä voi olla uusia seuraajia ja muutenkin niin kerrataan. Eli haluaisin tuohon, otetaan ensin, missä nämä. No ihan missä sattuu, on noin perustasot, vaaka pysty poikinta. No piilotellaan ne sieltä pois. Mutta aputaso voidaan siis tehdä myös kaarvalle pinnalle ja valitaan pintaan, hiiran oikea uusi aputaso pintaan. No ei tästä oikein tiedä, mihin se tulee, niin tässähän oli tämä Alt-näppäin pohjaa ja näette, tai silloin näkee, kun kuljetetaan osoitinta, niin osoitinta tuossa pinnassa, niin tässä tapauksessa niin siellä voisi olla aika lähellä 310 astetta. No se nyt tulee varmaan siitä taivutuksestakin, mutta aina ei tosiaan tiedetä, missä päin ollaan. Ja, eli erittäin hyvä komento. Alt-pohjassa kuljetellaan sylinteriä tai kaarta tai viivaa, tai siis tämmöistä, no, kaarta pitkin. Pintaa pitkin ja sitten päästään heittämään vaikka tuohon nyt se 310 ja katsotaan. Varsin hyvältähän se näyttää. No, piirustusta ajatellen, niin jos tämä halutaan juuri oikeaan asentoon, niin valitaan tuo tehty aputaso ja hiiren oikean takaa uusi aputaso vapaasti. Eli kuudella vapausasteellahan tuolla voi sitten määritellä. Ja hienostihan se nykyään toimii, heti kun antaa arvon, niin se lähtee kääntymään. Eli tuossakin niin selkeästi punainen kiertymä 90, niin siellä on se karvassa pinnassa aputaso ja siitä tehty toinen taso. Eli nyt kohta näytän tuon piirustuksen, niin miten se sitten saadaan juuri siihen asentoon, kun halutaan. Joo, no ne taitaa tuolla olla, eli poistellaan, tai vielä poistellaan mitään. Ja jos toi kulma ei nyt ole oikein tai ei miellytä, niin kun luonnoksen tai aputason voi käydä aina uudelleen paikottamassa vasen, oikea, paikoita. Sieltä päästään. No, pinta hyväksytään, ok, ja nyt ollaan tuolla. Ja onhan tuollekin antaa kaava, jos sitä haluaa sitten tuolla. Niin käännellä sitten mittataulukolla, eli noihin pääsee sitten jälkeenpäin helposti käsiksi. No, otetaan taas tuosta. No joo, sen takia tuossa käy huonosti tai huonosti, jos mennään nyt mittataulukolla muuttamaan kulma vaikka 70, niin se jossain tapauksessa menee toi, ei se nyt tietenkään mennyt, mutta joskus tuo aputaso voi mennä rikki, eli sen tuli tuossa punaista väriä, eli silloin se vaikutus on hukkunut ja se voidaan käydä uudelleen sitten paikottamassa. Eli paikoita toiminnalla voi sitten. Ja tässä on sitten haettu kulmaa niin kauan, kun se alkaa sitten karvuus näyttää hyvältä. Joo, siinä on vielä tuo aputason tekeminen. Ja sitten jos piirustusta ajatellaan, niin lähdetään katsoa sitä. Ensinnäkin niin piilotellaan No ja tämähän on nyt sitten auki levittävä, eli mennään tuonne ohutlevyosaan, auki levitä ja ohjelma tarjoaa tuolta yhtä suoraa pintaa, se löytyy ja sitten kuitataan se ja kyllä se niin kuin, siitähän se levähtää sitten tasoa ja taivuta takaisin, eli se on ohutlevykappale. Sitten tuommoiselle piirustuksen tekeminen, niin
ja haluan sen näin päin, niin eihän se nyt oikeastaan ole muuta keinoa kuin tehdä noilla tasoilla. Ja nyt voi mitata tuon kaaren, eli tuolta on piirustus jo, mutta tehdään tuosta vielä uusi piirustus. Mittakaava aina 1:1 on minun tapani. Sitä muutetaan sitten myöhemmin. Otetaan lomakekäyttöön. Ja sitten tämä idistä, eli osoita A. Ja aputaso on siinä, mitä osoitetaan. Sitten seuraava painonappula syttyy osoita B. Se on tämä tauttu, on se, mikä siinä tehtiin toisena. Ja mitäs tuossa nyt muuta? Antaa mennä noilla ja katsotaan, mitä käy. Se on edestä, mutta taitaa olla vielä se väärä kulma siellä, niin jäädään vielä korjaamassa kohta sitä. Control-täppi pitäisi päästä takaisin tuosta ja siellähän sitä ollaan. Katsotaan vielä mittataulukkoja. Oliko se nyt se 80 sitten? Parempi. Noin, siinä on taas sitten projektio. Ja tuosta voi sitten mitata, ja joskus joutuu tekemään sitten apuviivan. Pannaan tuosta tuonne. Ja uudelleen piirustus ja pikamitoitus. Ja itse asiassa se oli. Tuolta löytyy ja joo, se oli noin 23, mitä haluttiin. No siinähän se. No katsotaan tuosta vähän lisää juttua sitten ja tuostahan saadaan noin muut projektiot kätevästi. Ja tuolta se hiiren oikea tyhjässä kohtaa projektio ja otetaan tuolta vielä isometrinen joku. No ei se tule sinne päinkään, mutta shifti, control, hiiren vasen, niin se lähtee sitä. Pyörii sitten, tai mitään pyöri vaan käyttäjällä, että se haluttuun asentoon. Shifti, control, hiiren vasen. Vanha kunnon toiminta, joo. Taas välillä tallennus. Siinä on mittoja tästä nyt hirveästi tarvita, mutta jos tämä nyt lähdettäisiin tosiaan sitten tekemään laserilla, leikataan ja taivutetaan tai millä tehdäänkin, niin käydään vähän levyparametreja. Ensinnäkin voidaan ottaa toi projektio. Auki levitys löytyy tuolta. Annetaan mennä vielä noilla ja tässä nyt on, kun se on kerran jo tehty, niin sehän tulee sieltä, niin tuosta, näytän tuosta manuaalista vielä, että sama homma, tyhjä kohta ruudulla, lomakkeen sisällä projektio, auki levitys haetaan ja ohjelmahan kysyy, eli tarjoaa auki levitys pintaa. Tämä erikoinen kappale on siinä yksi tasopinta. Ja seuraavaksi, kun se kysytään, tai niin selkeän kysytään tuo valitse aukilevitys X-suunta. No ei tästä oikein muuta pysty tekemään, kun ottaa tuo, eikä sillä tässä mitään väliä, niin tuohon suuntaan se tulee, kun ei ole muita. Jos olisi toiseen suuntaan, se kääntyisi tuolla lomakkeella sitten eri suuntaan, mutta siinähän se nyt on sitten saatu. Saatu ja jatketaanpa siitä. Ihan noita perushommia, mitä joskus on näyttänyt ja katsotaan, mitä sille saadaan. Jos minä mallia katsoo, niin materiaali, niin täällä, kun se on piirustus tehty ja aukilevitys, niin tuonne tulee mitat. Ja nämä mitathan menee sitten suoraan piirustukseen. Piirustukseen sitten tuolta, eli siinä on aukilevitetyn mallin mitat. Ja tuollahan ne on sitten piirustuksessa. Jos ei
luota tuohon, niin katsotaan tuolta piirustus, pikamitoitus ja taas vaikka, mistähän se on otettu, tuosta. 104,8 ja mitäs tuo on? 97, no aika hyvin ne pätee, 104,897. Tuo määrä 0,01 on pinta-ala aukilevitetystä kappaleesta, kerrotaan nyt sekin vielä. Ohut levyosa auki levittää, hyväksytään. Taas noin. Ja täällähän on tämä pinnanvalinta ja heidän oikein muut tulosteet pinta-alan laskenta. Ja olen vaihtanut yksikö neliösenteeksi, eli 74, eli sieltä saa joskus tarvittavia tietoja. No joo. Ja sitten kun meillä on levyosa kerran tuossa, niin katsotaan vähän sen, mitä levyosaan yleensä saa. Niin täällä, ja mitä nyt on itse paljon käyttänyt, niin merkinnät. Tämä on aina nopea laittaa taivutustiedot. Merkinnät, taivutustiedot ja se hakee. Tämä nyt on hyvin yksinkertainen kappale, mutta pätee sitten teidän muissakin. Se hakee ne sieltä kaikki, mitä on taivutuksia. Toinen käyttämäni tapa on piirteen tiedot. En lähde kirjoittelemaan mitään TV alas, TV ylös, mitä on joskus nähty. Ei se käy kiellettyä, mutta piirteen tiedot kertoo sen, kun osoitatte taivutusviivaa, niin mikä se on. Tai jos niitä on useampi niin kuin normaalisti. Mutta tämä nyt ei ollut ohutlevy webinaari sen enempää. Niitäkin on joskus pidetty, mutta kunhan tässä tuli niitä mieleen, niin voi näyttää. Eli ne on aina käteviä. Piirustus, merkinnät, piirteen tiedot ja taivutustiedot, ne sieltä saa aika hätäseen. Mennään sitten tuota kautta, joo. Ja no, tuossa on vielä noin materiaalitiedot. Pinta-alat katsottiin. No joo, sitten tuo nyt on mitan tarkkuus. No nämäkin lienee tuttuja, kun aktivoidaan mitta, niin voidaan osoitinta viedä sitten tuonne ja antaa sieltä tarkkuutta, mutta tämän kanssa tietenkin tarkkaan, ettei nyt mitään älyttömyyksiä. Niin. Joo, se tuli vaan tuohon. No, sitten se paljon puhuttu TXF, mitä tälläkin viikolla on, joka ikinen viikko tulee tuonne tukeen, että on ongelmia tai erilaisia tapoja tehdä, sanotaan näin kauniisti. Niin. Ja itse näytän taas jälleen semmoisen tavan, mikä ei ehkä kaikkia miellytä. Ja tässä joskus on ollut vähän kirjeen ja postien vaihtoa, mutta ainakin varmasti toimivaa. Niin. Eli teen, se onkin täällä jo, mutta tehdään kertauksena. Ja tasot näkyviin ja niitä kyllä tuossa vielä tarvii. Eli mennään tuonne piirustukset ja uusi piirustus. Ja otetaan se aukilevitys. Aina yhden suhde yhteen, ei tule virheitä, koska lomakkeessa se muutetaan sitten. Eikä oteta mitään lomaketta sinne. Eli mallista aivan uusi piirustus. Mittakaava, ei lomaketta, aukilevitys. Otetaan apugeometriat, keskiviivat, jos on kaikki ylimääräiset pois ja ei muuta kuin OK. Ei taivutusviivoja, ei mitään, ei nurkkien trimmausta. Siinä se geometria on ihan varmasti niin kuin pitää. Jos on kokoonpanoja, haluaa jonotulostusta ja hakee merkkijonoa, niin olen näihin joskus
arkistotietokuvaus kolmoselle, kirjoittanut DXF, siinä voi lukea jotain muutakin, mutta liittyy jonotulostukseen, eli haetaan tietty merkkijono, niin silloin se etsii annetun merkkijonon ja tulostaan, eli liittyy tuohon jonotulostushommiin. Siitäkin on ollut juttua. Mutta siinähän se geometria on. Ei ole mitään ylimääräistä ja se tallentuu sinne piirustukseen. Ja tiedän, että siellä moni käyttää sitä erävientiä ja milloin mitäkin juttuja, mutta tämä on minun tapa ja sitä käytän. Ja tähän asti on toiminut. Eli sitten tiedosto vie. Tallenna toiseen formaattiin. Se tarjoaa oletusprojektia. Siitähän lähdetään. Se voidaan vaihtaa haluttuun kansioon. Tuota oletusprojektista se voi olla vähän vaikeampikin löytää, mutta ja sitten DXF. Ja oletuksena 2007. Ja tässäkin tällä viikolla näitä on sinne neuvottu. Katselin, niin jollekin ainakin käyttää vaikka AutoCAD Release 12. Ja koska se vastaanottajahan siellä voi olla mitä vaan. Todella vanhaa. On erilaisia, on laseria, on puuntyöstökoneita ja plasmoja ja mitä tahansa, niin erilaisia, niin voi tulla ongelmia, mutta aina niin kauan kun ei kukaan mitään kysele ja sieltä homma toimii, niin oletuksethan on ihan hyvä. Eli, mutta revisio voi ottaa tuolta. Vielä tallennuksen jälkeen ohjelma kysyy asetustiedostoa ja tuolta voi niitä sitten valita jotain. Tosiaan voi tehdä omiakin sitten. Niin CNC2, no siellä on niitä splineja vähän muokattu ja ohjeista löytyy enemmän, ei muuta kuin OK. Ei se on kummoisempaa ole. Tehdään piirustus ilman mitään ylimääräistä yhden suhde yhteen ja viedään se. Siellä se on sitten listalla ja päivittyy sitten sen mukaan, jos tuolla valikossa. Niitä tuli nyt tehtyä tuossa vähän enemmänkin. Demo avattua piirustusta ei tietenkään voi poistaa, eli samat virheethän tässä tulee aina tehtyä. Mutta yhtä helppo nyt on poistaa, kun ja poistetaan myös arkistosta, turha niitä sinne on jättää. Paitsi avattua ei voi edelleenkään poistaa. Puista kopioi, vaihdan nimi. Joo, sille DXF:lle voi tietenkin vaihtaa tuota nimenkin sitten, selkeyttää hommaa. Mutta siinä on noin. Mittakuvat ja sitten DXF, se pysyy siellä, jos vaikka malli muuttuu. Niin totta kai sekin muuttuu, pitää vaan ajaa uudestaan sitten se DXF, sitä se ei tee. No, siinä tuosta erikoiskappaleesta vähän ja katsotaan vielä. No joo, siinä oli. Normaalisti on kiloja, niin tuonne piirustukseen ei tule mitään, niin katsotaan nyt vielä se, kun eikä lomakkeestakaan grammoja löydy, eli se oli mulla tuossa vielä mukana, eli vaikka koneen suunnittelusta vaihdetaan tuolta tiedosto, käyttäjäasetukset, järjestelmäasetukset, koneen suunnittelu, niin täältä vaihdoin grammat ja neliösenttimetrit, niin lomakkeessa on kuitenkin ne kilot. Niin se ei välttämättä aina oikeata, ei kauhean järkevää, ja 22,176 grammaa tarkka, niin piirustukseen tulee kilot, niin no tässä nyt on sitten vaan, ja senkin olen näyttänyt ja lähettänyt ties kuinka monelle tuommoisen
meikäläisen osaaman homman, miten lomaketta muokataan, vaihdetaan logoja. Tässä tapauksessa otetaan grammat pois tai grammat jäljelle, niin sehän tulee tuota symbolit ja lue symboli muokattavaksi. Ja sehän on vakiot ja lomakkeet ja vaikka tuolta A3. Näytän vaan tämän, tämäkään ei nyt ole sillain niin kuin lomake on ryhmä, puretaan ryhmä, jonka jälkeen sitten jollakin kikkailulla on tuolta saan pois, kun tarpeeksi. Siihen meinaa heti meinannut lähteä, en tiedä mikä siinä, kun se pitänyt purkaa. No kyllä se sieltä loppupelissä, siinä se gramma jää. Minä en tiedä parempaa tapaa, voi olla, että joku tietää, mutta sieltä poistin ton ja sen jälkeen tehdään uudelleen ryhmä. T-ryhmä, jonka jälkeen hiiren oikea tallenna symboliksi ja se on sitten tuonne omat lomakkeet ja siellä nyt sitten onkin se jo, mutta tehdään nyt vielä demona gramma kakkonen vaikka, niin pidetään sitten pois. Tallennuksen jälkeen ohjelma kyselee vielä monta kysymystä, mikä se on tavallinen symboli. Se on automaattisesti päivittyvä lomake. Viitepistettä pitää laittaa. Mä otan tuon vasemman alanurkan ja kuittaa. Ei se ole sen kummoisempi, se on siinä. Ja nyt on sitten käytettävissä lomake, mikä on grammoja tuossa. En tiedä, olisiko ensi vuoden versio on tulossa jotain uutta tuohon, mutta vielä ei ole siinä. No joo, mitäs sitten? No itse asiassa, mä taisin vähän sanoa nyt, puhua vähän omiaani, niin jos ihan tarkkoja ollaan, niin tässä on käytössä tuo 2023, mutta älkää puhuko kellekään, tämä on sitä jo esittelin. En tiedä, onko sitä siihen vielä lupaa, mutta tämä mitä en ole esitellyt oikeastaan, mutta tulee kohta. Vielä vanhoja juttuja tulostukseen ajatellen on tuo piirtotarkkuus, eli se tuli tuolta näkymää, piirtotarkkuus, ja tuolta pystyi sitten nolla, niin se on hyvin tuommoinen kulmikas, ja edelleen tämäkin käyty moneen kertaan, ja sitten lähdetään varovasti. 3 käytä, 2 ja niin edelleen. Et ei laita tästä 0, jotakin sitten ohjelmat näistä nyt jumiimeen, mutta se laskee siihen satoja tuhansia kolmioita, niin isikä taas oleellinen, että tuollakin pyöreys riittää jo. Tämä on ihan oleellinen sitten visualisointiin ja myös varsinkin tuohon 3D-tulostukseen. Eli jos se on täällä kulmikas ja tehdään siirtotiedosto STL, niin se on myös kulmikas sitten se lopputulos. Eli taas kerran näitä kirtailen näitä juttuja.